No niin, ilta, ja mä oon tässä nyt koittanut tota OPS Studio. Mä en tiedä sitä yhtään, mitä ensimmäinen kerta, kun mä sä testailen. Että jos mä saisin pientä CSGO-pelailuja tossa kuvattua sillä. Ja nyt se näyttää, että aika sulavasti se menee se video. Aika sulavasti se video nyt menee siinä, kun mä teen sitä pelailuvideoa, niin aika sulavasti se, niin kun se peli, se menee siinä se ukko siinä, tai se peli toimii aika sulavasti. Se toimii aika sulavasti se. No, mitäs mä nyt hoidan näin. No niin, mennään tästä äkkiä ottaa kahvia. Niin aika sulavasti se nyt se ukko, se peli toimii aika sulavasti, eikä töki se kuva, kun on tallennettu se kuva, kun sä ensiksi oot pelannut pienen pelipätkän. Sä laitat tallennuksen päälle, niin nyt se menee aika sulavasti se kuva näkyy, että sä pystyt pelaamaan, että se kuva toimii siinä tallennuksella. Se tallennus toimii, kun sä katsot tallennuksen, se toimii. Aika sulla. Jonkunlaisesti no, menee vielä, mutta pitää säätää, kun mä en tiedä sitä ohjelmasta yhtään mitään. Minä en olekaan mikään PC-pelistriimaaja. En ole mikään PC-pelistriimaaja. Näin. Mutta ei siitä nyt sen enempää siitä. Sitten tuli kaksi tällaista tämmöistä. Tällässä tuli pientä lappua. Katsotaan mitä ne on syöneet. Heitän ton kahvin menemään tästä kahvia. Oli kyllä hirveätä keskustelua siitä, että meikäläisellä oli taas ruokaa matkassa. Eilenkin tuli hirveätä keskustelua siitä pizzoista. Hirveätä keskustelua siitä, mitä meikäläisen tuosta rahapelaamisesta. Jos mä luikautan muutaman kolikon silloin tällöin pelikoneeseen, niin se on hirveä. Se on kauheata. Se on niin kauheata jollekin. Joku näkee niin punaista siitä, että sulla on peli niin, jos mä luikautan muutaman kolikon, ei kolikoilla ruokaa saa. Näin, ei niillä kolikoilla mitään ruokaa saa, mitä mä pelikoneeseen laitan. Noni, mutta ei nyt siitä. Hyvä Niilo, mikä olet maailman paras tubettaja, kiitoksia. Joten jatka samaan malliin, älä välitä muiden haukkumisista. Kirjeessä on vähän rahaa, osta itsellesi jotain mukavaa. Voisitko sanoa terveiset Niilolle, joka on myös suuri. Voisitko sanoa terveiset Neolille? Joo, Neolille lähtee terveiset, kyllä. Kiitos. Tästä nyt tuli sitten. Tää tuli tällaisia tarroja, ST1 tarroja, kiitos tarroista. Ja sitten tuli tämmönen hymyilevä, puuppi hymyilee. Kiitos, se on ihan jees, hauskan näköinen. ST1 tarroja tuli ja tässä se muuta luki. Vähän kirjeessä on vähän rahaa. Osta itsellesi jotain mukavaa. Kirjeessä on vähän rahaa. Niin. Kiitos ykkösestä, tuli tarpeeseen. Ja kiitos tästäkin hymyilevästä. Näistä pitää hymyillä pitää, ei pidä olla naama alaspäin, hymyillä pitää. Hieno kirje, kiitos siitä. Hyvä kirje. Mahtava, mutta sitten tää toisen pariin. Toisen kirjeen pariin.
Noin, se aukes nopeesti tästä vuikauksella vaan. No. Oho. No kiitoks. No kiitoksia pelistä. Yes. What's dog? Se on ihan jees. Hiton hieno. Hiton hieno kuva. Ei, loistava. Loistava kuva. On loistava kuva. Kyllä on loistava kuva. Kiitos kuvasta. Ihan loistava kuva. Täytyy laittaa talteen toi kuva tosta. Sitten on... Tääkin on loistava kuva. Voisitko lähettää terveisiä... Smaprerolle, joo. Kilpikonnalle, VT:lle, Onnille, Petrothill, kuninkaalle sekä Upille. Upille terkkuja Paltamoon kanssa pyydettiin. Kiitos. Just. Kyllä, kyllä. Ja sitten on... Kakkoset kiiltää. Kiitoksia siitä, että kakkoset kiiltää. Oli liimattu noi rahat tohon, mutta eiköhän näillä jotain peli, eiköhän nämä näitä voi vielä käyttää, vaikka näissä pienet. Liimaukset on näissä rahoissa, niin. Eiköhän näitä rahoja pystytä mukavasti käyttää, että... Sieltähän luikahti vitonen. Vitonen luikahti sieltä, että eihän muuta kuin kiitoksia. Kiitoksia, nyt luikautti vitosen, tuli tarpeeseen. Jos semmonen kuva, ja sillä ei ole silmiä nyt, mutta oli hieno kuva tehty. Ja... Hieno kuva siitä oli tehty, mutta nyt sitä puuttuu ne vitoset sitten. Ja... Täällä lukee taustalla näin, saa lukea videolla. Koko Ronde. Heinila 222, olet meistä yksi parhaista tubettajista, joita maa päällä löytyy. Olet viihdyttänyt meitä videoillasi ja useita vuosia emmekä voi kiittää siitä. Kylliksi voisitko joskus tehdä videon, jossa esittelet elektroniikkasi ja kameroitasi, ei sillä, että paasausvideoita olisi joltain vikaa. Saamme niistä suurta nautintoa. Kesällä olisi hienoa nähdä pyöräilyvideoita. Joo, tulee. Vanhan videosi pyöräily. Kyllä tulee. Tulee pyöräilyvideoita, joo. Maisemista. Ohessa sinulle muutama toimintakolikko. Hyvää uutta vuotta ja lumen. Jatka samaan. Äläkä välitä jonneista. Kiitos, käännä. Joo, älä, joo. Kiitoksia. Vitonen tuli tarpeeseen. Kyllä se sydäntä lämmittää. Vitonen. Yes. Kyllä. Joo, kyllä se tästä. Mukavasti mennään tästä iltaan. Ja en tiedä, että katsotaan, että tämä ilta tästä vielä kehittyy. Mihin tämä ilta tästä vielä kehittyy. Mutta ei muuta kuin... Kiitoksia kirjeistä ja tällaista, niin ei muuta kuin oikein mahtavaa iltaa kaikille, hyvää viikonloppua näihin kuviotunneille.